mutta kukaan sun lukemista ole. Ei sensuroida kyllä yhtään. Että tai silloin kun olet vielä nuorempi. Mä olen itse asunut siis 2 vuotta Berliinissä 2005-2007 ja silloin siis iltakasin jälkeen. She also read it, and her mother read it, and we all like it very much. He olivat unohtaneet apumoottorin bensonit, ja he eivät voineet muuta kuin odottaa edes pientä tuulen pidettä. Erittäin sellainen jotenkin verenhajuisen niin kuin, sellainen niin kuin asiallista teurastusta. Kiitos. Mulla on aika tyypillisesti hyvin kaunis nainen siinä niin kuin painottamassa luomassa pientä romantiikkaa siihen. Ja tota, sitten on nipun vahiksia, joista mä en tiedä, kuoleeko kaikki mulla, mutta en halunnut paljastaa, mutta varmaan joku kuolee siinä. Ja tota, sellainen jotenkin tulee semmoinen hyvä. Kiva, että mä pääsin vihdoin pelaa jotain uhkapeliä. Tää on koko illa ollut. Tää olis ruutu 10. Enää tunti.